Descartesin ja Spinozan ohella kolmas suuri mannermaisen filosofian edustaja oli Gottfried Wilhelm Leibniz, saksalainen, monipuolinen oppinut matemaatikko ja diplomaatti, joka liikkui ympäri Eurooppaa ja vaikutti eri Euroopan hovissa, puhuen aina tieteen ja suvaitsevaisuuden puolesta. Leibniz on rationalisti, kuten Spinoza ja Descartes, mutta päätyy hyvin erilaiseen näkemykseen. Hän yrittää ajattelussaan sovittaa yhteen orgaanisen ja mekaanisen ja kaiken tarkoituksenmukaisen ja kausaalisen ja myöskin vapauden ja ennalta määräytyneisyyden niin, ettei ole enää ristiriitaa näiden näennäisesti vastakkaisten ajattelutapojen välillä. Leibnizin tunnetuin teos on hyvin tiivis monadologia, joka tiiviydestään huomatta on kaiken kattava maailmanselitys, jossa luonnontieteen, filosofian ja teologian ongelmat pyritään ratkaisemaan. Monadologian mukaan maailman substanssin muodostavat monadit. Monadit ovat jakamattomia, aineettomia, havaitsevia ja haluavia itsenäisiä sieluja. Fysiikan tai objektiivisen luonnontieteen näkökulmasta nämä monadit ovat jonkinlaisia voimapisteitä. Näitä monadeja on tavaton määrä, valtava määrä. Eli nyt kun Spinoza edusti monismia, yksiösajattelua, niin, ja Descartes edusti dualismia, niin Leibniz edustaa pluralismia. Substansseja on valtava määrä, ne ovat yksilöllisiä olioita ja niitä on joka puolella. Eli kaikki se, mikä ilmenee aineena, on itse asiassa lukemattomien monadien yhteenliittymää. Aine näyttää massalta, mutta siinä on valtava määrä monadeja. Ja jokainen monadi on oma maailmansa ja heijastelee sisällään koko maailmankaikkeutta. Leibnizillä oli tilaisuus jo katsahtaa mikroskooppiin, ja hän näki siellä mikrokosmoksen, eli kokonaisen maailman. Ja kenties tämä sai hänet sitten ajattelemaan, että jokaisessa pienessäkin hitusessa on jo koko maailmankaikkeus. Pieni osa tästä epäselvästä tiedosta, joka on kuhunkin ikään kuin monadin sisältyvänä, niin on aina tietoista. Ja nyt monadit eroavat siinä suhteessa, että kuinka tietoisia ne ovat. Ne jakautuvat kolmeen luokkaan. Eli kun monadit heijastelevat, jokainen monadi heijastaa jo sisällään koko maailmankaikkeutta, niin osa monadeista on kuitenkin ikään kuin nukkuvassa, uinuvassa tilassa. Esimerkiksi kasvit ja elottomat monadit tai elottomana materiaana näyttäytyvät monadit eivät tiedosta sitä, mitä ne salassa tietävät. Niillä on vain tiedostamattomia havaintoja. Eläinsieluilla taas on tietoisia havaintoja ja muistikuvia ja sitten on olemassa reflektoivia monadeja, joilla on itsetietoisuus ja tietoa järjen totuuksesta ja Jumalasta. Ja tietenkin ihminen järkevänä olentona on tämmöinen reflektoiva monadi. Kuten sanottu, Jumala on olemassa ja Jumala on se, joka on luonut monadit ja asettanut ne tiettyyn järjestykseen. Ohjelmoinut monadit, antanut niille niiden luonnon ja niillä olevat ideat. Ja tämä ihmisen tai minkä tahansa elävän olennon luominen on sen laatun, että ihmisen ominaisuudet ja teot on jo sisään rakennettu ikään kuin tämän ihmisen luontoon. Eli kukin monadi pitää sisällänsä tulevat tekonsa ja toimintansa niin, että esimerkiksi Julius Caesarin sielussa oli jo sitten kaikki hänen historiassa ilmenevät tekonsa sisään rakennettuna. Nämä teot sitten vaan purkautuivat sieltä Julius Caesarin luonnosta esiin. No nyt monadit ovat ikään kuin omia ikkunattomia kokonaisuuksiansa ja kuitenkin ne toimivat harmonisesti. Ja tämä perustuu siihen, että Jumala on luonut maailmaan hyvän järjestyksen. Eli vaikka jokainen monadi tuottaa omat tilansa sisältä käsin, itsestään käsin, niiden keskellä valitsee järjestys. Esimerkiksi ihmisen ruumis ja henki pelaavat saumattomasti yhteen, vaikka ihmisen ruumis koostuu lukemattomista pikkumonadeista. Ja nyt jokainen monadi tajuaa maailmaa kuitenkin samalla tavalla. Ja tämä perustuu juuri siihen, että Jumala on asettanut monadit sopusointuun keskenään ja antanut kaikille saman tiedon maailmasta. Eli vain se tämmöinen ennalta säädetty harmonia. Hyvä Jumala on luonut maailmasta mahdollisimman hyvän noudattaen järjen periaatteita, joita on ensinnäkin ristiriidan laki ja toiseksi riittävän perusteen laki. Ristiriidan laki
sanoa, että jos valitsee ristiriita, niin kyseessä ei voi olla mahdollinen asiantila. Eli ei voi olla ristiriitaista asiantilaa olemassa. Ja jos teoriassa on ristiriitoja, niin sen täytyy olla väärä. Teorian täytyy olla johdonmukainen. Riittävän perusteellakin taas sanoo, että mitä tahansa tapahtuu aina riittävästä syystä tai perusteesta. Sille löytyy syy ja peruste. Eli Jumala ei tee perusteettomia tekoja. Kaikille löytyy järkevä perusta. Luodessaan Jumala loi kaikista maailmoista mahdollisimman parhaan, ehkä parhaan kaikista mahdollisista maailmoista. Näin ollen maailma on niin hyvä kuin mahdollista, ja näennäinen pahuus on vain näennäistä. Eli se johtuu siitä, että luonnolla on tietty järjestys, joka on väistämättä sellainen kuin se on, tai sitten siitä, että nämä monadit itsessään ovat tietämättömyyden tilassa ja itsenäisenä olentoina saattavat tehdä typeryyksiä. Ehkä se johtuu monadien vajavaisuudesta. Leibnizin optimistinen ja rationalistinen ajattelutapa leimasi Saksan valistusaikaa, ja Christian Wolffin kautta hänen ajattelunsa sitten levisi yliopistoihin ja vaikutti muun muassa Immanuel Kanttiin. Ehkä Immanuel Kantkin toimi tavallaan toimessaan Wolffin oppilana, niin toimi Leibnizin luomalta perustalta. Vaikka Leibniz itse oli tämmöinen vapaa oppi, mutta hänen ajattelunsa näin vaikutti aika lailla ympäriinsä. Ja tietysti Leibniz on myöskin kehittänyt muun muassa matematiikkaa, ja hän esitti aikanaansa ajatuksen laskukoneesta, eli hänen ajatuksensa on vaikuttaa moneen muuhunkin kuin filosofiaan. Kiitoksia.